yhteiskehittämispäivän kommenttipuheenvuorojen kimara on aluillaan. Ja meillä on 5 etukäteen sovittua puheenvuoroa täällä tulossa nyt tosiaan vähän tämmöisenä kimarana. Olen vähän viestitellyt etukäteen, että semmoinen noin 10 minuuttia noin lähtökohtaisesti aikaa kaikille, ja toivottavasti sitten jää vielä vähän yhteiselle keskustelulle kaikestakin kuulusta aikaa tuolla ennen 12. Ja ihan pienen ajan siellä vähän vaille 12 nipistän sitten lounaan jälkeisen työpajatyöskentelyn ohjeistamiseen. Ja kommenttikimaran ensimmäisenä jotenkin äänenä kuulemme asiakkaan ääntä. Ja meillä on kokemusasiantuntija nuoret, 100 nuorista, Suvi ja Jassu täällä valmistautuneet. Ja mä laitan, teillä oli yksi dia tuolla, niin mä laitan sen näkyville, ja muuten lämpimästi tervetuloa teille. Kiitos, että saatiin tulla ja haluatte kuulla meitäkin. Eli tosiaan mä oon Suvi ja kokemusasiantuntija, eli itsellä on lastensuojelutaustaa on ihan koko elämän ajalta, ja olen asunut lastenkodissa 12-vuotiaasta asti 17-vuotiaaseen ja pitkään tehnyt kokemusasiantuntijahommia, eli vuodesta 2010, ja sitten Satakunnassa 100 nuorissa sitten vuodesta 2013 löytyy tietoa. Yes. Ja mä oon Jassu, ja mulla on usean vuoden kokemus sekä perhe- että laitossijoituksesta. 100 nuorista sen verran, että tosiaan vuonna 2013 Marketta pyysi, kun olen tehnyt valtakunnallisesti tätä kehittämistyötä, että voinko tulla juttelemaan, ja siitä lähti sitten 100 nuorten perustaminen, joista minä ja sitten toinen tyttö ollaan ihan siitä asti toimittu. Sitten on tullut Jassu, eli olet myös ollut lähes alusta saakka. Ja tällä hetkellä noin 10 aktiivista jäsentä. Eilen kokoonnuttiin juuri viimeksi. Tapaamme noin 3 viikon välein, ja sitten meillä on näitä erilaisia tilaisuuksia, missä tavataan ja nähdään. Ja vuosittain meillä on Nuorten sydämellä tämmöinen tapahtuma, jossa kootaan näitä lastensuojeluasiakkaan olevia nuoria niin kuin tällä hetkellä. Eli pyritään siihen, että meillä on se joka vuosi ajankohtainen tieto, mitä kentällä tapahtuu, ja heiltä tulee se, mitä kehitetään ja mitä tietoa siellä on. Osallistutaan myös Voimavaikuttaa-verkostoon, eli siis kaikki Suomen kokemusasiantuntijat kerääntyy kerran vuodessa yhteen juttelemaan, mitä on tehty ja mitä tietoa on tullut. Ja nyttenkin se on sitten toukokuussa meillä edessä. Eli aina meillä on ajankohtaista tietoa ja sitten sitä vähän vanhempaakin tietoa, ja näitä yhdistetään. Mutta ohjaus ja valvonta. Puhumme sillä kokemuksella, mitä vuodesta 13 asti ollaan kerätty. Ja siihen tulokseen ollaan tultu, että nuorilla ei ole tietoa tämmöisestä asiasta. Eli tiedetään, että joku ehkä jossain käy, mutta ei ole mitään hajua nuorilla, että kuka käy ja mitä se tekee. Ja se ei koske nuoria, tämä ohjaus ja valvonta. Ja perhehoidossa olevilla ohjaus ja valvonta on aivan vieraita käsitteitä. Että se oma sossu kyllä käy tapaamassa, mutta se tuntuu enemmän olevan niitä sijaisvanhempia kuin sitä sijoitettua lasta varten. Ja laitosten valvonnasta nuorilla on se kokemus, että heidät ajetaan pois sieltä tieltä, kun se valvonta tulee sinne tapahtumaan. Ja omat sossut kyllä voi järjestää niitä kahdenkeskisiäkin tilanteita, jos voisi puhua, mutta siinä tilanteessa tosi vaikea alkaa puhua siinä perheessä olevista ongelmista, kun tietää, että se sossu heti seuraavaksi menee juttelemaan sen perheen kanssa, ja itse joka tapauksessa jää siihen perheeseen yksi se sossun lähdetty. Ja nuoret pelkää, että mitä seuraamuksia siitä on, jos on puhunut niistä perheessä olevista ongelmista. Ja
Nuoret kokee siellä perhe- ja laitoshoidossa, että jos jotain ongelmia ehkä olisi tai mitä haluaisi kertoa tai sanoa, niin, niin aikuiset uskoo aina aikuisia. Eli jos nuori tuo jonkun esille jonkun asian, niin aikuiset pystyy sosiaalityöntekijälle ja valvontaa sen asian selvittämään niin että se kokemus sitten jää kuulematta kumminkin. Eli uskotaan enemmän aikuisia kuin sitten niitä nuoria ja lapsia. Tässä ehkä meidän päällimmäiset terveiset täältä asiakkuuden näkökulmasta. Onko teillä jotain kysyttävää tai haluatteko kommentoida? Tyhjentävää. Otatko sen verran, otetaan mikrofonin kautta. Jaha, nyt onkin hienoa tekniikkaa. No niin. Niin olen kokenut tällä yrittäjän ja kasvatustyön johtajan roolista 12 vuotta tätä työtä. Tässä roolissa tehneenä hienona suuntana, mitä täällä Satakunnassa on tosiaan nyt jo viime vuodet tehty. Ja suunta on nimenomaan oikea. Ja meillä on hyvä kokemus valvontakäynnistä. Ja kyseinen ihminen, joka meille tuli sitä tekemään, niin otti lapsen ja oli kahden kesken. Eikä palannutkaan enää meille kertomaan, vaikka olisimme olleet tosi kiinnostuneita, että mitä se lapsi siellä hänen kanssaan puhui. Ja siihen valvontakäyntiin oli mun mielestäni varattu tarpeeksi paljon aikaa. Eli huomasi, että se oli täysin muuttunut. Ennen ollut just niin, että minä ja Seija ja kenties joku kolmas ohjaaja meidän vastaavaa on ollut siinä. Ja aikuiset on puhunut keskenään ja on vaan katsottu lomakkeita. Ja sitten mekin ollaan oltu vähän niin kuin panikissa, että mikä tämä on. Eli on tullut semmoinen yhdessä kehittämisen ja lasten huomiointi niin kuin paremmin esille. Se on meidän kokemus. Ja tänään olen itse ilmoittautunut tuohon asiakassuunnitelmat ja asiakirjauskirjausosioon. Ja ihan siitä mielenkiinnosta, että asiakassuunnitelmasisällöt on hyvin vaihtelevia riippuen lapsen sijoituskunnasta. Ja kun meidän talosta yhtenä istun siellä, niin koen siitä pientä niin kuin huolta. Ja haluan nähdä, että mikä se kehityssuunta siinä tulee olemaan. Et siellä on mun mielestä vielä paljon puutteita. Joo, kiitos teille. Me ollaan paljon puhuttu Satanuorissa ja onneksi meitä on kuultu ja meitä on otettu oikeasti ihan tosissaan siitä, että kun sitä valvontaa tehdään perhe- sekä laitoshoitoon, niin kyllä se nyt on ne lapset ja nuoret, jotka siellä asuu joka päivä, kenelle se on niin kuin sitä arkipäivää. Ja tosi hienoa, että Satakunta lähti siihen mukaan, että ne nuoret on otettu mukaan tähän toimintaan. Ja tulee varmaan olla ehkä sitten iso muutos koko valtakunnassa, toivottavasti. Ja. Suurkiitos Suvi ja Jassu. Mä haluan uskoa, että jotenkin ollaan semmoisen toimintakulttuurin suuremman muutoksen äärellä ja tämä on niin kuin äärimmäisen merkityksellistä tämmöistä edelläkävijätyötä se, että oikeasti nuoret ja lapset on osallisena itse tässä kehittämistyössä ja olette tuomassa sen aidoimman äänen, mitä näihin asioihin voi liittyä ja sitten siellä kentän toimija joukossakin on sitten jo myös niin kuin jotenkin sitä sellaista ikään kuin lapsilähtöisempää niin kuin työskentelyhalua sitten rakentumassa näihin asioihin. Tähän puheenvuoron jälkeen edetään kunta näkökulmaan ja seuraava kommentoija meillä on sosiaali- ja perhepalveluiden johtaja Mari Levonen ja Porin kaupungista. Ja Porin kaupungihan tosiaan kehittämisyksikkötoimintaakin hallinnoi, niin kuin tuossa tuli jo esille ja muuta. Että ole hyvä, Mari.
Kiitoksia ja hyvää aamupäivää munkin puolesta. Olen tosiaan Levosen Mari Porin perusturvakeskuksesta ja meidän alueellahan kuuluu Porin lisäksi myös Ulvila ja Merikarvia, että vastaamme palveluista. Ja kiitokset kokemusasiantuntijoille. Me olemme heitä käyttäneet eri tilaisuuksissa ja aina ollaan saatu hyvin paljon kiitosta paikan päällä ja sitten aina myös jälkikäteen tulee kiitoksia teidän esiintymisestä, että hienoa työtä teette. Ja tosiaan mun otsikkona oli kuntanäkökulma ja moni varmaan, jos ei tunne muuten, niin nimi näkyy aina niissä Porin kaupungin lausunnoissa, kun haetaan lupaa ympärivuorokautiseen palveluun tai sitten ilmoitukseen myös lausuntoa liitetään. Itse en ole tehnyt enää viime aikoina moneen vuoteen näitä valvontakäyntejä, että luotan siinä sitten kehittämisyksikön osaamiseen ja sijaishuollon ammattitaitoon ja heidän raporttien pohjalta sitten tehdään tätä lausuntoa. Lausuntoa sitten, mikä lähetetään Aviin tai Valviraan. Siihen liittyen, jos kunnissa on erilaisia käytäntöjä, niin myös palvelun tuottajilla on erilaisia käytäntöjä. Toiset toimii hyvin ajoissa, jotta aikaa jää myös kunnan toimijoille. Toisilla on hyvin kiire ja sitten vähän joskus ollaan närkästyneitäkin siitä, että miksi sitä lausuntoa nyt ei viikossa tai kahdessa meiltä tule. Mutta emme laita niitä mitenkään tärkeysjärjestyksessä ykköseksi, että ne asiakkaiden asiat ja asiakastyö on meillä kuitenkin aina siinä sitten ykkösenä. Ja varmaan myös käytäntöjä, miten näitä ilmoituksia ja lupahakemuksia käsitellään, niin on hyvin erilaisia Satakunnassa ja koko maassa. Ja itse olen saanut muutamalta yrittäjältä palautetta, että no eipä näitä kukaan näin tarkasti katso kuin sinä. Mutta se johtuu varmaan siitä, että itsellänikin on sosiaalityöntekijän tausta ja lastensuojelu on yhä edelleen lähellä sydäntäni, vaikka vastaankin nytten koko sosiaalityöstä Porin perusturvassa. Mutta lapsissa ja nuorissa on se meidän tulevaisuus ja silloin se pitää lähteä jo tästä ennakoinnista, että kun lupia myönnetään tai lausuntoja kirjoitetaan, on ne sitten uusia toimijoita tai muutoksen myötä uusia lausuntoja tarvitaan. Pohjaksi tälle puheenvuorolle tutustuin tähän samaan raporttiin, mitä Mirja tuossa alussa kävi ja kuiskasinkin kaverilleni, että no niin, siinä meni nyt mun puheenvuoro. Mutta kannatan tai suosittelen samoin kuin Mirja suositteli, että tutustakaa siihen. Se on tosiaan THL:n asiantuntijaraportti keväältä 2018. Tiedot tietysti pohjautuu 2015 ja 2017 tietoihin, ettei ihan kaikista tuoreinta ole. Ja se on hyvin suuntaa antava, koska niin kuin kaikki tässä salissa tiedämme, niin meidän käytännöt kirjaamisen ja raportoinnin suhteet on hyvin vaihtelevia. Ja silloin kaikista palveluista ja asioista ei ole saatu sitä tietoa. Mutta ne, mitkä siellä huolestuttaa ja mitkä on jatkossa otettava huomioon tarkemmin myös kunnan, niin on nämä, että se alkoi siitä palvelun tarpeen arvioinnista, josta sitten voi sitten seurata se sijoitus sinne sijaishuoltoonkin, niin ne ylitti Satakunnassa keskimäärin muuhun kuntaan verrattuna. Että vain 93% valmistui 3 kuukauden määräajassa. Prosentti kuulostaa korkealta, mutta tavoite on 100 ja se täytyy olla jatkossakin se 100% se tavoite. Kiireellisiä sijoituksia oli enemmän keskimäärin kuin muualla Suomessa. Ja se tarkoittaa, tai itse ajattelen näin, että kiireellisen sijoituksen yhteydessä välttämättä se sijaishuoltopaikan valintakaan ei ole ollut ihan välttämättä joka asia, joka lapsen kohdalla se lapsen edun mukainen sijaishuoltopaikka. Koska se on täytynyt tehdä hyvin nopeasti, jotta lapsen turvallisuus on pystytty takaamaan. Ja huostassa olleiden osuus
vastaavan ikäisistä väestöstä oli keskimääräistä korkeampi. Ja tietenkin kunnan puheenvuorosta, kun on kysymys, niin se aiheuttaa myös sitten näitä kustannuksia enemmän kuin avohuollon kustannukset. Ja koko LAPE-hankkeen tavoitteenahan on tietenkin, että ne peruspalvelut olisi niin hyvin kunnossa, että näitä erityistason ja vaativan tason palveluita ei tarvittaisi enää siinä määrin, mitä tällä hetkellä. Ja silloin se luo vielä enemmän meille paineita tähän valvontaan ja seurantaan sekä ohjaukseen. Itse ajattelen, että kun ne peruspalvelut on siinä kunnossa, että vaativan tason palveluiden asiakasmäärät vähenee, niin silloin varmaankin puhutaan kuitenkin niin, että ne lapset ja nuoret, jotka niitä vaativan ja erityistason palveluita tarvitsevat yhä, niin ovat myös entistä vaativampia, ja jolloin meidän täytyy olla sitten tässä valvonnassa ja ammattitaidon ylläpitämisessä entistä tärkeämpiä. Tässä oli näitä kriteereitä tai asioita, mitkä löytyi siitä arviointiraportissa, mutta sitten tämä, että me noustaisiin tähän lapsikeskeisyyteen ja lapsen oikeuksien keskiöön, niin siihen on hyvä syy lähteä meidän kaikkien, sillä tämä arviointiraportin ehkä se negatiivisin asia, mikä sieltä nousi Satakunnan kohdalla, oli se, että lasten ja perheiden palveluiden asiakaslähtöisyys oli maan heikoin. Ja se on sellainen asia, että siihen tarvitaan meidän jokaisen panos, että me saadaan se riittävän hyväksi ja toivottavasti vielä parhaaksi Suomen maassa. Tähän se, että miten me saadaan tämä asiakaslähtöisyys ja asiakaskeskeisyys nousemaan sille tasolle, mitä se vaatii niin sijaishuollossa kuin muuallakin, niin antaa hyvin vinkkejä Olli-Pekka Heinosen tekemä selvitystyö yhdessä muiden asiantuntijoiden kanssa. Selvitystyö toteutettiin STM:n ja opetus- ja kulttuuriministeriön yhteistyönä, ja siinä oli otsikkona Yhdyspinnat yhteiseksi mahdollisuudeksi. Ja mun mielestä siinä on hyvä otsikko jo, eli me olemme yhteisellä asialla, meitä kaikkia tarvitaan. Ja se, että me onnistuttaisiin tässä ohjauksessa ja valvonnassa sijaishuollon osalta, niin kuin muuallakin, mutta nyt oli aiheena sijaishuolto, niin meitä kaikkia tarvitaan, ja me tarvitaan kuntaan ja kunnan johdolle ja virkamiehille ja sitten tulevaan maakuntaan, niin tätä tietojohtamista, eli yhteistä tietopohjaa, hyvinvointitietoa lapsista ja nuorista, niistä lapsista ja nuorista, jotka sijaishuollon palveluita käyttävät. Mutta se tietopohja ei ole riittävä. Siihen tarvitaan kokemusasiantuntijuutta ja vertaistietämystä. Ja sitten kun tämä yhdistetään ja meillä kaikilla toimijoilla on sitten yhteisessä keskiössä lapsi, niin mä uskon, että tulevaisuudessa meidän ei tarvitse kirjoittaa kymmenien vuosien jälkeen tällaista historiikkia, mikä nyt julkaistiin viime syksynä. Se on mun tahtotila. Ja sitten kun meillä on yhteinen tahtotila kaikilla toimijoilla, niin me saavutetaan se tahtotila paremmin. Oikeastaan tässä oli se mun asiani. Suurkiitos Mari tästä kunta- tai esimiehen johtajan ja myös tämän maakunnan ehkä semmoisen kehittämistyön jotenkin niin kuin yhden ydinihmisen puheenvuorosta. Ei niin, mutta silti tarvitaan niitä jotka käyttää näitäkin puheenvuoroja ja vie asioita pitkäjänteisesti eteenpäin. Mä en avaa nyt tässä kohtaa keskustelua, edetään kommenttikimarassa ja keskustellaan sitten näin jälkeen. Kiitos. Seuraava näkökulma ja vielä vähän vahvistetaan sitä lapsen oikeuksien näkökulmaa, niin meillä on lakimies Päivi Vuorinen ja olen ymmärtänyt, että sä oot tuolta Satakunta nyt
sote-maku-valmistelun roolista tällä hetkellä. Kerrot ehkä sitten itse enemmän. Joo. Hyvä, ole hyvä. Tervetuloa. Kiitos. Tervehdys kaikille. Eli jos joku ei mua tunne etukäteen, voi ihmetellä, että minkä takia täällä on maakuntavalmistelun lakimies puhumassa lapsen oikeuksien näkökulmasta, niin taustaksi mä olen aiemmin toiminut valvonnassa, eli tuolla lääninhallituksessa ja aluehallintovirastossa, niin lastensuojelu kuin kaikki muukin oikeastaan, mitä siellä sosiaali- ja terveysosastolla valvottiin, niin oli mun niin kuin juristiosaamisen niin kuin vastuulla. Mutta niin kuin tämä lastensuojelu erityisesti on lähellä sydäntä, ja tein sitä sitten käytännössä melkein varmaan 6-7 vuotta työparina sosiaalihuollon ylitarkastajan kanssa. Eli ymmärtääkseni minun edeltänyt työparinikin tänne houkuteltiin puhumaan, mutta toivon mukaan mä pystyn nyt sitten edustamaan niin kuin juristin näkökulmasta, vaikka en enää siellä virastossa olekaan töissä, niin myöskin tätä valvontaa. Eli mun taustani on tällainen, eli vahva valvontalakimies tausta, ja siitä näkökulmasta mä edelleenkin katson asioita. Mun mielestä se on juuri se oikea näkökulma katsoa asioita, eli yrittää kokonaisvaltaisesti hahmottaa, että mistä missäkin on kysymys, ja myös arvioida sitä. Niin kuin tässä THL:n esityksessä tuotiin esille, että valvonnassa on lapsi ja sitten se palveluntuottajayksikkö ja järjestämisvastuullinen, niin aina mä olen katsonut sitä kokonaisuutta, että mun on tullut katsoa sitä kokonaisuutta. Eli se näkökulma on sellainen, että tietenkin nämä uudet ajatukset siitä, että aina valvonnassa pitää ottaa huomioon tämä lapsen kuuleminen, niin se varmaan tuo omat haasteensa, kun nämä kantelut myöskin ovat valvonta ja siellä valvontapykälät on ne, mitkä ohjaa sitä toimintaa ja kantelukäsittelyäkin silloin, kun sitten niin kuin laajenee tämmöinen suurempi valvonta, niin miten se lapsen kuuleminen oikeasti siellä sitten käytännössä toteutetaan jokaisessa valvontatilanteessa. Tässä on varmaan pohdittavaa sitten sinne niin kuin kehittämistyöhönkin. Mutta tosiaankin, niin mä yritin kalvoja teille ensin tässä tehdä tai noita dioja, mutta sitten mä mietin, että te kaikki varmasti tunnette ja tiedätte tämän säädöstausta ja pohjan tässä, että vaikkakin kaikilla meillä on ihmis- ja perusoikeudet, ruumilliseen ja henkiseen koskemattomuuteen ja muuhun, niin lasten oikeudet on kuitenkin vahvemmat kuin muilla, eli heillä on oikeus tämmöiseen erityiseen suojeluun sitten niin kuin viranomaisten ja sosiaalipalveluja tuottavien yksityisten tahojenkin toimesta. Ja yritin niin kuin ajatella tällä reaktiivisesti, että mitä tässä ei nyt näissä aikaisemmissa puheenvuoroissa tule esille, niin jos minä otan ne tässä esille, niin se on tietenkin tämä, mitä mä valvonnassa jo huomasin, niin se lapsen oikeuksien näkökulma on se, että hänellä on oikeus aikuiseen, jolla on aikaa ja joka on fiksu. Ja se koskee niin kuin niitä huoltajia siellä kotona, ja se koskee myös siellä sijaishuollossa toimivia niin kuin aikuisia ja myöskin lapsen asioista vastaavia sosiaalityöntekijöitä, ylipäätään ketkä niin kuin hänen tähän lapseksi tai lapsena aikuiseksi kasvamisen prosessiin osallistuu. Eli tämä resurssipula ja ongelma, se on niin kuin ihan ilmeinen, varmaan edelleenkin. Ja ei vähiten myöskään niin kuin tuolla valvonnassa, että ei siellä hirveästi siellä niin kuin aluehallintoviranomaisen valvonnassakaan sitä resurssia ole. Eli tämä on niin kuin ihan lähtee sieltä ruohonjuuritasolta niin kuin sinne ylempiin organeihin tässä valvonnassa, niin liian vähän resurssia. Ja tässä on tämmöinen, niin kuin mitä mä itse tätä asiaa nyt nimittänyt, mun mielestä tässä on tämmöinen hyvinvointivaltion dilemma. Eli me näytetään paperilla ja säännöksissä hirvittävän hyvältä. Meillä on todella, niin kuin me ollaan ihmislähtöisiä, meillä on tämmöinen hyvinvointivaltio, me pidetään ja napataan koppia, pidetään huolta ihmisistä ja lapsista, mutta käytännössä sitten se resurssointi ja se toiminta ei niin kuin tue sitä hyvinvointivaltion tätä ideologiaa, mitä mekin halutaan toteuttaa. Eli tämmöinen dilemma pitäisi purkaa pois. Ja sitten tietenkin nämä prosessit, mitä liittyy niin kuin lastensuojeluun ja lapsien sijaishuolto ja sen valvonta, niin ne pitää tietenkin olla kunnossa. Ja tämä yksi, mikä tässä tuli esille, Teija toit esille tämän, että ne raportit, mitkä juridisesti tietenkin tulee sieltä avista sinne järjestämisvastuulliselle taholle, eli kuntaan, niin jostain syystä tämä prosessi on siellä sitten heikoissa kantimissa, ja ne raportit niistä ja tiedot valvonnassa olevista yksiköistä, niin jostain syystä ne vaan jää sitten niin kuin toimittamatta teille, jotka myöskin sitä omassa työssänne tarvitsette. Eli nämä prosessit pitää laittaa kuntoon, eli kaikki semmoinen niin kuin turha siinä tilanteessa, kun resursseja ei voi olla niin kuin rajattomasti ja ylettömästi lapsien etujen turvaamiseen, joka on kaikkien meidän niin kuin tavoite, ja sen takia me niin kuin näitä asioita pohditaan, niin jos ne prosessit mättää ja resurssiakin on vähän, niin mehän eletään puhtaassa kaaoksessa. Ja
että tämmöistä niin kuin lapsen oikeuksien näkökulmasta. Ja tosiaankin niin, semmoinen kokemus nyt tästä mun historiasta, että silloin joskus 10 vuotta sitten, kun olin eräässä lastensuojeluyksikössä tarkastuskäynnillä mukana, niin me lähdettiin tekemään tällaista uutta kulttuuria, ainakin meidän aluehallintovirastossa, tai se oli lääninhallitus silloin, niin oikeasti mentiin sinne sellaiseen aikaan, että tavoitettiin ne lapset silloin, kun oli palamassa kouluista ja hoitopaikoista takaisin sinne yksikköön, että me oltiin niin kuin valmiina siellä, me mentiin vähän niin kuin yllättäenkin, ettei kerrottu, että me tullaan, ne oli aivan pöyristyneitä yksikössä, ja me haastateltiin, sitten tietenkin yksi henkilö ei pystynyt haastattelemaan, se oli aika niin kuin laaja kokonaisuus, niin kaikki niitä lapsia ja nuoria, mutta me haastateltiin ja minäkin haastattelin heistä sitten muutaman ja ei kerrottu tietenkään siinä kohtaa, vaan sitten anonyymisti koottiin niistä ne näkökulmat ja tuotiin sitten jälkikäteen palautteena sinne yksikköön myöskin, mutta oltiin luomassa tämmöisiä niin kuin toimintatapoja. Se tarkoittaa myöskin sitä, että virka-ajan noudattaminen ei onnistu siinä tilanteessa, kun haluat oikeasti kohdata sen lapsen ja nuoren. Mutta sellaisella niin kuin ajatuksella nyt nämä mun kommentit tähän näin niin kuin reaktiivisesti tähän aiempiin keskusteluihin peilotin. Kiitoksia. Voitte kysyä multa vapaasti myös kaikki, jos haluatte. Niin. Kiitos paljon, Päivi. Lapsella on aikaa aikuisen, jolla on aikaa ja joka on fiksu. Niinpä. Kommentoidaan ja keskustellaan sunkin osuudesta tuonnempana. Hyvä. Sitten seuraava näkökulma. Ja kun tuossa jo käsiä nostettiin ylös, että kuka mistäkin tulee ja nimilistat, tai niitä on taitanut olla 2 eri versioa, jotka on siellä vähän kiertänyt täällä paikan päällä, niin olemme havainnoineet, että meillä on täällä runsaasti yksityisen palvelutuotannon edustajia tänään paikalla, mikä on hieno asia. Ja nyt yksityisen palvelutuottajan näkökulman tähän kommenttikimaraan tuo kasvatusjohtaja Jarmo Laitinen ja Tasalapa Oy Lastenkoti Jalava. Terve. Terve. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Kiitos kaikille. Ja nyt kun meitä on täällä kauhean paljon, niin nimenomaan näitä yksityisen palvelutuottajia, niin toivoisin myöskin jatkokommentointia sitten, jos unohdan jotakin sanoa, varsinkin kun nämä mun konseptitkin on tällä koulutuksella vähän epäsovimpia tähän luennointiin, jottei mitään jää huomioitta. Ja tämä on vaan niin kuin edustan nyt yhtä näkemystä vaan tästä asiasta, niin toivon myös lisäkommentteja sitten tähän. Mutta ihan niin, on ollut Lastenkoti Jalavan kasvatusjohtaja sen alusta alkaen, eli nyt 18 vuotta. Ja ensinnä jollakin tavalla haluan pahoitella näitä entisiä asiakkaita siitä, että jollakin tavalla tämmöinen ohjaus ja valvonta ja teidän ääni on jäänyt kuulumatta. Ja jotenkin niin kuin itse olen pitkä aikaa jo tiedostanut sen, että me käytetään ja toteutetaan niin suurta määrää niin kuin julkista valtaa, että jotenkin tunnen oloni hirveän turvalliseksi, jos se ohjaus ja valvonta on niin kuin riittävää. Ja tähän asti niin ohjausta ja valvontaa on toteuttanut erityisen ansiokkaasti meidän mielestäni Satakunnan lastensuojelun kehittämisyksikkö, jonka kanssa se työ on ollut hyvin semmoista vuorovaikutteista ja jo 10 vuotta on sitten yhdessä sitten sijaintikuntienkin sosiaalityöntekijät edustajan kanssa kokoonnuttu ja sisällöllisesti on pyritty käymään läpi kaikki lain asettamat velvollisuudet ja myös niin kuin hyvän ja onnistuneen kasvatuksen mallit. Ja jotenkin niistä on huokunut erityisesti semmoinen pyrkimys toteuttaa laadukasta lastensuojelutyötä ja laitospalvelua. Ja jotenkin myös haluaisin tuoda esille, että sieltä kehittämisyksikön työntekijät on ollut
erittäin kokeneita. Kyllä toi Teijan litania tuosta sen kokemuksestakin oli jotenkin avaava, että on oltu niin kuin tämän alan parissa jo niin pitkään, että sieltä kyllä on saatu hyviä neuvoja ja semmoista tukea sille omalle työlle. Sen lisäksi kehittämisyksikkö, me ollaan oltu hyvin tyytyväisiä siihen, että se on järjestellyt meille kaikille palvelutuottajille niin kuin yhteisiä tapaamisia ja sen verkostoituminen on ollut myöskin niin kuin erittäin oleellinen osa sen työn kehittämistä ja sitä kautta myöskin varmaan tuonut hyvää. Se kehittämisyksikkö varmaan niin kuin yksi suurimpia ansioita on juuri se, että ne on jo hyvissä ajoin lähtenyt tuomaan näiden entisten nuorten ja nykyisten nuorten ääntä kuuluvia niillä tarkastuskäynneillä. Ja se on kyllä ihan ensiarvoista ollut ja me nähdään se ykkösasiana. Jatkossa jotenkin toivoisi vielä sille kehittämisyksiköllekin, niin kaikki toivoo lisää resursseja, niin minäkin. Ja erityisesti niitä resursseja varmaan niin kuin toivoisi kehittämisyksiköllä, että riittäisi nimenomaan näihin valvontakäynteihin ja semmoiseen vuorovaikutukselliseen työn kehittämiseen. Ja lisäksi myöskin ajattelisin jotenkin, että se paljon on nykyään laitoksilla laitoskouluja, niin se valvonta olisi hyvä varmaan ulottaa myöskin sen koulutyön niin kuin kehittämiseen ja valvontaan, koska se on aika oleellinen osa niin kuin tätä sijaishuoltoa tänä päivänä. No sitten nämä muut valvovat tahot on ollut tietysti niin kuin aluehallintovirasto, ja sitten nämä eri kunnat, jotka kilpailutusten myötä on käynyt tarkastuskäynneillä. Ja niin kuin täällä jo on tänään todettukin, niin se on ollut hyvin semmoista pirstaloitunutta tietysti ja erilaisia käytäntöjä, mutta itselle on tullut kyllä siitäkin niin kuin jollakin lailla hyvä ja turvallinen olo. Että jotenkin tuntuu, että kaikki kunnat on aina niin kuin painottunut niissä tarkastuskäynneillä niin kuin hyvin erilaisiin asioihin. Ja sitä kautta on tullut sitten niiden kaikkien kuntien niin kuin kilpailutusten jälkeen semmoinen olo, että kaikki osa-alueet on niin kuin kuitenkin tarkkaan syynätty. Mutta siitä huolimatta niin kuin tämä yhdenmukaistaminen, mitä nyt ollaan niin kuin suunnittelemassa, niin kyllä se jollakin tavalla on se tie varmaan, miten tätä pitää kehittää. Ja että siinä on niin kuin selkeät vastuualueet ja tällä tavalla se tulee hoidettua niin kuin riittävän tarkasti ja nimenomaan ne kaikki eri osa-alueet huomioiden, ettei niin kuin mitään jää paitsi. Mä luulen, että ja toivon, että se aiheuttaa kyllä sen, että ne tarkastuskäynnit on sitten niin kuin sen kaltaisia, että siellä on aikaa niin kuin paneutua kaikkiin eri osa-alueisiin. Ja varmasti hyvä siinä tässä rekisteröitymisjutussa olisi juuri se, että semmoiset monet asiat niin kuin olisi jo etukäteen tiedossa, jolloin voitaisiin, niin kuin Pekka täällä jo mainitsi, niin keskittyä jollakin lailla siihen niihin olennaisempiin asioihin, lähinnä sen työn sisältöön ja semmoisiin. No sitten tässä tämä palaan nyt vielä tähän siihen tämän uuden toimintamallin, mikä täällä nyt esiteltiin, näiden sijoitettujen lasten kokemuksiin ja näkemyksiin, niin se on kyllä valtavan iso osa ja
ne äänet on saatava kyllä kuuluviin siinä valvonnassa jatkossa. No sitten mitä tulee niin kuin siihen tämän työn niin kuin sisällön kehittämiseen, mikä myöskin olisi tärkeä osa sitä vuoropuhelua niillä ohjaus- ja valvontakäynneillä ja sen nimenomaan sen laadun varmistamiseen, että siitäkin oli täällä puhetta, että saattaa olla hyvin erilaista laatua nykyään laitoshoidossa, mutta sen yhdenmukaistamiseen, niin näen sen omavalvonnan jollakin tavalla isona osana, ja se tuntuu jotenkin, että se on vielä niin uusi asia, että veikkaan, että se nykyään on kaikilla, mutta se, että mitä se sisältö on, niin se on varmaan hyvin kirjavaa myöskin vielä, ja pidän hyvänä, että jos sitä niin kuin pystyttäisiin kehittämään niin kuin enemmän yhdenmukaiseksi, jotta siellä sitten tulisi myöskin sitä työn sisältöä ja niin, että se siirtyy myöskin käytäntöön. Ja en nyt voi olla sanomatta vielä kerran sitä, että siinä myöskin täytyy olla mukana siinä omavalvonnan suunnittelussa sitten myöskin se lasten ja nuorten ääni. Ja jotain väläyttelyjä luvin sieltä paperista myöskin, että se mahdollisesti se omavalvonta olisi hyvä hyväksyttää vielä jollakin viranomaisellakin, niin en näe ollenkaan huonona vaihtoehtona tätäkään, että sitä omavalvontaakin valvoisi joku taho, että nekin tulisi niin kuin tarkastettua aina ja se sisältö sitten olisi sen mukainen, kun on yhteisesti ajateltu, että se pitäisi olla. Nythän se on ollut vähän semmoinen, että se kansio pitää olla ja se on olemassa ja sitä toteutetaan, mutta että kuka sitä valvoo, se on lähetetty aina kunnallekin, mutta se, että kuka sitä valvoo, niin lähinnä sitten varmaan se valvonta on ollut vielä heikkoa, että mitä se pitää sitten sisällä. Mutta omavalvonnan kehittäminen, mä luulen, että se sillä eniten pystyttäisiin myöskin yhtenäistämään tätä työn sisällön laatua, mikä on niin kuin itsellä jotenkin semmoinen suuri huolenaihe myöskin sen lisäksi tietysti, että lasten ja nuorten täytyy voida hyviä, heidän oikeuksia täytyy valvoa. Ja toivottavasti tämä tuleva malli jotenkin myös se valvonta on myöskin niin kuin ennakoivaa ja siihen sisällytetään myöskin niin kuin sitä vaikuttavuuden arviointia niin kuin iso osa. Ja että se olisi semmoista niin kuin hyvää vuoropuhelua ja miettimistä sitä, että miten tätä laatua saadaan kehitettyä. Vielä toivoisin niin kuin ehkä sen kehittämisyksikön niin kuin kannalta ja muitakin, mikä taho sitä nyt tekisikään, että semmoista tutkittua tietoa täytyisi saada myöskin siitä näiden nuorten kokemuksista ja sitä hyödyntämällä, niin varmasti pystytään ymmärtämään enemmän niitä kipukohtia ja niitä, että mitä kaikkea nuoret siellä sijoituksen aikana kokevatkaan, ja sille pystytään kehittämään työtä. Muuta en keksi, voin puhua lisääkin, mutta mielellään antaisin jollekin muullekin vuoron. Kiitos paljon, Jarmo, ja mä katson nyt teitä yksityisiä toimijoita, että onko jollakulla sellainen olo, että haluaa jollakin repliikillä täydentää tätä, mitä Jarmo tässä kohtaa käytti puheenvuoron. Siellä on mikrofoni. Mut ei kuulu tuonne videostriimaukseen, sen takia tarvii kaikki puheet saada mikrofonin kautta. Tämä on tämä perustelu.
No niin, hei vaan kaikille. Seija Takala, lastenkoti Villakatajassa tuot Luvialta. Ollaan Pia kanssa molemmat yrittäjinä ja oltu 12 vuotta ja 12 vuoteen mahtuu ihan vähän vähemmän kuin 18 vuoteen. Mutta semmoinen iso asia, mitä mä oon aina niin kuin miettinyt, kun ajatellaan ihan jotain, se on tosi typerä sana, mutta että no ajatellaan tai tosi typerää, mitä mä sanon, tai mielikuvaa, sanotaan näin, mielikuvaa perusperheestä, on jokaisella varmaan päässä joku raja. Ja mullakin on tietysti joku näkemys siitä omaa, mutta kyllä me lähdettiin ihan alkuperäisesti, tässä puhutaan paljon lapsista, puhutaan omakokemuudesta, puhutaan semmoisesta. Ja mitä nyt viime vuosina on tullut esimerkiksi kilpailutuksiin, onkin ollut se, kuinka kauan henkilökuntaa paikallansa. Ja sehän edellyttää työnantajalta semmoista toimenpidettä ja semmoista asennetta, jotta se ilmapiiri siellä talon sisällä itsestään saadaan sellaiseksi, jos se tukee kasvua. Osasi koneen mielestä. Mä varmaan katson. No niin, ääni kuuluu, ei tarvi huutaa. Niin se on ollut lähtökohtaisesti ajatus semmoinen, että lasten hyvä oleminen lähtee hyvistä henkilösuhteista ja jollakin tai tietysti siitä, että henkilökunta pysyisi ja siihen, että siihen asiaan panostetaan. Ja siinähän on monenlaisia tekijöitä. Omavalvonta on varmaan yksi. Kaikille on kirjattu jotakin, mitä pitäisi työyhteisössä toteuttaa. Ja toinen, mikä me huomattiin ihan hirveän hyväksi on ollut, kun me oltiin nuoria yrittäjiä ja edellytettiin, että olisi ollut enemmän takana, mutta me vaan kauhean innolla lähdettiin tekemään sitä laatutyötä, joka pikkuhiljaa muuttui myös johtamisen apuvälineeksi. Ja se helpottaa paljon, kun on palautejärjestelmä, joka ei syyllistä ketään, asioita, joista pystytään vaikka ilman nimiä puhumaan, ja ylipäätänsä semmoisen niin kuin viihtyvyyden ja semmoisen palautteen kautta. Että semmoista. Hyvä. Kiitos. Hyvä, kiitokset tästä täydentävästä näkökulmasta. Laitosympäristössä kasvatusyhteisö, vuorovaikutus ja se yhteinen tekeminen ja laatu sitä kautta äärettömän tärkeä näkökulma tämäkin. Hyvä. Oliko joku jollain muulla se sellainen pakottava tarve kommentoida tässä kohtaa? Jos ei, niin edetään sitten viidenteen kommenttinäkökulmaa ja naapurimaakunnan kehittämistyön kautta ja mitä kaikkea nyt onkaan. Me ollaan tässä kuultukin, että Satakunta ja Varsinais-Suomi tekee verkostoyhteistyötä myös niin kuin kehittämisyksikön kautta ja niin edespäin, mutta nyt meillä on palvonnan kehittämisen näkökulmaiselta Varsinais-Suomesta tuomassa hankeagentti Pekka Kuru lupaa ottaa hankkeesta. Ole hyvä. Kiitoksia. Tehdään verkostossa, mutta tehdään myös kumppanuudessa, eli käydään keskusteluita ja pohditaan yhdessä asioita ja ratkaisuja. Ja mä uskon, että nämä seuraavat kuukaudet tulee olemaan tiivistä yhteistyötä niin Satakunnan Varsinais-Suomen kuin Pohjanmaankin välillä. Mun tehtäväni liittyy lastensuojelun sijaishuollon, jälkihuollon haasteet ja kysymykset, hankinta ja siihen liittyvät ratkaisut siinä maakuntarakenteessa ja sen lisäksi laadun arviointi ja siihen liittyvät kehittämisen haasteet. Tuossa kun lähdettiin liikkeelle siitä, että syntyy yhteinen käsitys lapsuudesta, lapsesta, lapsikäsitys, niin että nyt syntyy yhteinen käsitys lapsen suojelemisesta. Ja mun mielestä on ne niin kuin Päivin puheenvuoro tuossa liittyen valvontaan ja siihen normipohjaan, joka siinä on olemassa. Tässä sivuttiin Seijan puheenvuorossa kehittämiseen, että se valvonta ja arviointi, että se on johtamisen väline. Ja mä näen erittäin arvokkaana siinä prosessissa, jos me ollaan kaikki Suomessa tämän lastensuojelukysymyksen kehittämisen haasteen kanssa, että nyt meillä on mahdollisuus niin kuin tehdä
niin STM, THL kuin näiden erilaisten rakenteista tapahtuvien muutosohjelmien kanssa, sen yhteisen lapsikäsityksen ja lapsen suojelun yhteisen ymmärryksen niin kuin rakentaminen. Ja siinä suhteessa niin mä oon hyvinkin luottavainen, että nyt on tapahtumassa jotakin semmoista merkittävää, joka näkyy rakenteissa. Se ei näy vaan lupauksissa ja puheissa, ja että se myös tulisi näkymään resursseissa. Valvonta, arviointi ja kehittäminen, jos ajatellaan systeemisestä näkökulmasta, niin ne keskeisellä tavalla liittyy toisiinsa. Et me ei olla tarkastelemassa nyt valvontaa valvontana, vaan että se on osana sitä isoa kuvaa, johon liittyy, mitä on tässä puhuttu, vaikuttavuus, laatu, ja siitä kokonaisuudesta syntyy jotakin semmoista, mitä ollaan tavoittelemassa, jossa teidän kokemusasiantuntijoiden puheenvuorossa tuomat asiat, niin ne tulee siinä näkyväksi, ymmärrettäväksi ja siihen oikeaan arvoon. Se puheenvuoro, jota te toitte tähän keskusteluun, jota te olette viime vuosina erityisesti Satakuntaa tehnyt töitä sen asian esille tuomiseksi, ja että se on kokemusasiantuntijuuden ja osallisuuden nostanut niin voimakkaasti esille, ei vain lapeaikana, vaan jo huomattavasti aikaisemmin. Mä luulen, että se on yksi merkittävimmistä niin kuin muutoksen tekijöistä. Varsinais-Suomessa, kun ollaan järjestetty tilaisuuksia tässä viimeisen vuoden aikana, ja kokemusasiantuntijat ovat osallistuneet niihin omissa puheenvuoroissaan, mutta myös jatkossa niiden tässä viimeisen puolen vuoden aikana niiden suunnitteluun ja toteuttamiseen, ne on ne kaikkein raskaimmat puheenvuorot, siis painavimmat puheenvuorot, kaikkein koskettavimmat puheenvuorot. Ja mä luulen, että se tulee juontamaan myös siihen kulttuurimuutokseen, jota edellytetään meiltä lastensuojelun ammattilaisilta. Viittaus tähän omavalvontaan. Mä luulen, että se ei ole oikein vielä niin kuin valjennut ja tullut arkeen. Että tuossa kun kerroit teidän työn niin kuin näkökulmasta siitä, että siihen täytyisi paneutua ja niin kuin ottaa se asia haltuun, niin se on yhteinen, se on lakiin perustuva, se on yhteinen viitekehys lähteä tarkastelemaan niitä toiminnan puitteita ja sitä lainmukaisuutta niin, että siitä saataisiin läpinäkyvä. Ja tällä hetkellä tapahtuu sitä, että organisaatiot, niin kunnat kuin yksityiset palvelutuottajat, kopipeistaa toisten omavalvontasuunnitelmista tekstejä ja lyö ne pöytään ja sitten sanoo, että meillä on se. Omavalvontatyökalu on yksi keskeinen työkalu niin tästä nykyhetkestä jo 3 vuotta sitten, mutta nykyhetkestä ja tästä niin kuin eteenpäin. Mutta se kopipeistaaminen kertoo jotain, että meillä ei ole vielä ihan yhteistä käsitystä siitä, mitä tarkoitetaan sillä vastuulla, sillä tehtävällä, ei sillä laadulla, vaikuttavuudella eikä kehittämisellä. Eikä se ole kauhean vaikea asia. Sitten toinen semmoinen niin kuin näkökulma, että meidän ansaintalogiikkaa, eli siihen, että mitä kunnat maksaa palveluntuottajille palveluistaan tai kunnat maksaa omasta palvelutuotannosta. Laatu ja sen kehittäminen on sisäänrakennettu siihen kulurakenteeseen. Sillä rahalla, mitä me käytetään tällä hetkellä sijaishuollon sosiaalityön palveluiden tuottamiseen, niin siellä täytyy olla niin kuin resurssit, välineet, osaaminen toteuttaa se tehtävä. Siis se ei ole resurssista kiinni, vaan sen käyttämisestä ja sen ohjaamisesta. Varsinais-Suomen panos lastensuojelusijaishuoltoon laskentatavoista riippuen pyörii 70-75 miljoonan kieppeissä vuositasolla. Niin löytyykö Varsinais-Suomessa ruutia tehdä valvontaa, kehittää laatua ja tukea sitä osaamista niillä keinoin,
yksityisen palvelutuottajan ja julkisen palvelutuottajan toimissa? Kyllä luulisi. Ne johtopäätökset, jotka on valvonnan niin kuin arvioinninkin osalta vietävissä, jos se systeemisesti lähestyy, niin täällä oli muutama ammatillisen opetuksen, en tiedä oletteko tämä ammattikorkeakoulusta vai toisen asteen koulutusohjelmista, niin meillä on tällä hetkellä, jos meillä on lastensuojelutyön velkaa, siis me ollaan velkaa lapsille ja perheille, niin meillä on osaamisvelkaa ja meillä on kehittämisvelkaa. Ja siihen osaamisvelkaan liittyy se, että tämä on vähän kriittinen ja vähän terävä, kärjekäs, ja haluan sen sanoa niin, niin meillä ei peesaa meidän koulutukset, niin yliopiston sosiaalityön koulutus kuin tätä meidän lastensuojelun sivuavat koulutukset eivät sisällöllisesti niin kuin peesaa sitä haastetta, jonka äärellä me ollaan. Ne tulee perässä, ne tulee vuosia, ja jos me halutaan saada vaikuttavuutta, laatua aikaiseksi, niin se täytyy olla tässä ajassa ja hetkessä. Se täytyy olla nopeampaa ja notkeampaa. Se täytyy vastata siihen haasteeseen, mitä työelämä edellyttää. Mä pidän vähän epäreiluna sitä kritiikkiä siltä osin kohdistua lastensuojelun sosiaalityöntekijöihin ja ammattilaisiin. Että se, siellä nostetaan tikunnokkaa joitakin rooleja tai ammattia. Me ollaan kaikki niin kuin isossa vastuussa. Mut ammatillisesti sen koko viitekehykseltään ja rakenteeltaan niin täytyy luoda edellytykset onnistua myös siinä tehtävässä. Erittäin arvokas johtamisen, lastensuojelun johtamisen puheenvuoro, mikä Mari niin kun pidit, että se kritiikki, joka on tullut näissä simulaatioarvioinneissa, että ne todella otetaan vakavasti ja ne todella toteutetaan. Meidän täytyy niillä resursseilla, mitä meillä on olemassa, tehdä asioita älykkäämmin. Että jos ollaan fiksuja suhteessa lapseen, niin meidän täytyy olla fiksuja suhteessa niin kuin ammattiin, osaamiseen, rakenteisiin, prosesseihin ja kaikkiin niihin menettelytapoihin. Meitä haastetaan loikkaan. Me ollaan totuttu niin kuin kehittämään palveluita. Ennen vanhaa, kun oli ministeriön rahoitukset ja rahisrahoitukset, niin ne oli vähän semmoisia niin kuin puoli vuotta suunnitellaan viiva vuosi. Tehdään pilotit ja kokeilut ja raportoidaan puoli vuotta. Ja sitten se seminaari, onko se joku kiinnostunut, ja sitten lyödään mappihyllyyn. Meillä on aika paljon sitä, me ei otettu käyttöön niitä asioita. Ei ne mennyt siihen koulutukseen siinä määrin esimerkiksi. Mutta ei ne mennyt siihen työpöydällekään, eikä ne mennyt siihen arjen kehittämistyöhön. Sitten kun tuli meidän EU-rahoitukset, niin siinä alussa mentiin aika vauhdikkaasti. Ja hetken päästä se muuttui semmoiseksi, että mikä on tutkimustulos, 65% EU-rahoituksesta menee niiden hankkeiden hallinnointiin ja 35% siihen työhön, joka itse kehittämistä, joka tulee näiden lasten, nuorten ja perheiden hyväksi. Mä olen erittäin iloinen niin kuin siitä työstä, jonka THL on ja STM on valmistellut saadaksemme nyt lastensuojelun loikkaa aikaiseksi. Musta ihan nämä viimeisen puolen vuoden niin kuin keskustelu ja vuoropuhelu ja pöhinä, joka on niin kuin kentällä tapahtunut. Se on erinomainen esimerkki, että nyt myös kehittämisen kulttuuri on muuttumassa. Ja siitä mä oon tosi tyytyväinen. Viittasin tähän valvontaan niin, ja sen takana olevaan niin kuin kehittämiseen ja jatkuvaan parantamiseen. Me on muutettava kulttuuri ja tehtävä siinä se loikka. Meillä on löydettävä niin kuin keinot ja välineet siihen arkeen vaikuttavuuden arvioimiseksi, sen mittaamiseksi. Ei vain se, mitä tapahtuu lapsessa, vaan se, mitä tapahtuu meissä ammattilaisissa. Mitä tapahtuu siinä työssä ja siinä arjessa. Se, että meidän täytyy tehdä se innovaatio, siis ei vain jatkuva parantaminen, kehittäminen, vaan innovaatiot. Meidän täytyy älytä fiksumpia asioita. Meidän täytyy olla paljon nokkelampia. Ja mä en epäile sitä, että se olisi mahdollista. Me varoitetaan tekemään asioita toisella tavalla. Meidän täytyisi pystyä valvonnassa ottamaan huomioon myös nämä kysymykset, jotka liittyy niin kuin syvemmälle. Mä ymmärrän, että siinä lastensuojelun lain toteutumisen valvonnassa, niin siinä on määrätty kaava ja perusteet, mutta meidän täytyy ajatella tämä paljon laajemmin. Niin kuin tässä valvonnassa, mä palaan siihen hetken kuluttua. Siihen liittyy myös se kumppanuus.
Mun tausta on lastensuojelu, lastensuojelun avopalveluiden kehittäminen, myös sijaishuollon kehittäminen työnohjaaja- ja prosessikonsultin roolissa. Mutta mä oon tehnyt sitä kehittämistyötä omissa tehtävissäni asiakasorganisaatiot, jotka tulee paperiteollisuudesta, kemiaan, rakennusteollisuudesta, metalliteollisuuteen. Ja mä en ole missään niin härskiä kilpailu, yhteistyö, käytänteitä ja kulttuuria löytänyt kuin meidän lastensuojelukentässä. Se ei ole kestävää, se on kusettamisen kulttuuria ja meidän kilpailumenettely on johtanut sen kaltaisiin toimintatapoihin ja asenteisiin ja arvostuksiin. Mä sanon ihan suoraan. Meillä on nämä kymmenet tai jopa sadat sijaisvon laitosyksikkö, jotka on tehty, niin siellä on vedetty nenästä niin paljon toinen toisia erilaisissa rooleissa tilanteissa. Niin tämmöinen menettely monissa bisnesalueissa olisi johtanut niiden epäreilujen toimijoiden ulosajon markkinoilta. Meillä ei ole semmoista rehellisyyttä, avoimuutta, läpinäkyvyyttä ja reilua peliä. Ja tämän päivän keskustelu ei vielä takaa yhtään mitään. Ja silloin se haaste on siinä valvonnassa ja arvioinnissa, mutta meidän täytyy mennä ihan toisella tasolla, mennä vähän niin kuin itteen. Tässä on pelko perseessä yksityisillä palvelutuottajilla, pienillä. Muistetaan se, että suomalainen lastensuojelu on ollut 100 vuoden aikana ensimmäiset 80 vuotta kuntien, muutamien kuntien, merkittävien muutaman kymmenen kunnan ja muutaman kymmenen suomalaisen järjestön, jotka ovat paikallisia, seudullisia, maakunnallisia ja valtakunnallisia. Ja nyt tällä hetkellä keskustellaan siitä, että jopa ääneen lausutaan suomalaisessa sote-uudistuskeskustelussa ja LAPE-keskustelussa, että onko ne kelvollisia palvelutuottajia meidän tulevaisuudessa. Onko meillä varaa menettää yhtään laadukasta, osaavaa, yleishyödyllistä palvelutuottajaa, joka tulee järjestökontekstista tai säätiö, tai kunta, joka tulisi olemaan tulevaisuudessa sote-liikelaitos, tai pienyritys, keskisuuri tai pörssiyritys, jos ne täyttää nämä kriteerit. Ja nyt se, että meidän täytyy olla todella valpas seuraavien kuukausien aikana kaikkien, ministeriö, THL, valmistelijat, asiantuntijatahot, toimijat yrittäjinä tai kunnallisen toimijana, että tässä tapahtuu jotakin parempaa kuin mitä se on ollut viimeiset 20 vuotta. Ja että me muutetaan se kusetuksen kulttuuri sellaiseen syvään kumppanuuteen. Käytä vertausta. Satakunta Varsinais-Suomi on suomalaisia ruokakellareita. Sitoudummeko tähän tehtävään niin kuin kana aamiaiseen, muna päivässä tai sika pala kyljestä. Eli pistetään itse likoon. Ja nyt tässä on vähän niin kuin osa-optimointia ja bisneksen optimointia ollut se 20 vuotta. Ja tämä systeemi ei kestä. Meidän täytyy huolehtia niin kuin siitä, että me pelataan reilun perin suhteessa meidän lapsiin ja nuoriin ja perheisiin. Meidän tähän yhteiskuntaan palvelujärjestelmään. Tämä ei ole ollut reilu. Siinä rahalla, mikä on maksettu, me ei ole saatu, mitä on luvattu, tai me ei ole annettu, mitä me ollaan itse palvelutuottajina luvattu. Toiseksi, me murehditaan sitä, että meidän lapset ei kohtaa vastuusosiaalityöntekijää, ei ne kohtaa sitä omaa vanhempaansa, tai ei ole mahdollisuus siihen lähipiiriin, kun se sijoituspaikka Turusta 3 viikkoa sitten lähin oli Joensuussa. Tai työntekijät stressaantuu siinä, että kun ne istuu joko omassa autossaan tai julkisessa liikennevälineessä, paperit sylissä, ja sitten ne murehtii sitä, että koska mä kirjaan nämä asiat. Ja me vietetään enemmän maantiellä kuin lapsen kanssa kasvokkain. Jopa enemmän maantiellä kuin ylipäätänsä tehdä sitä ammatillista asiaa. Tämä nyt on vähän kärjekäs, mutta tiedän, että siinä on myös todellisuuden pohja. Meidän täytyy muuttaa rakenteita
meidän maakunnan Turun ja sen ympärillä oleva koko Varsinais-Suomi, niin meidän täytyy huolehtia varsinais-suomalaisista lapsista. Muuttaa rakenteet, muuttaa resurssoinnit ja toimintatavat sellaisiksi, että sinä, joka olet lapsesta vastuutyöntekijänä, perhetyöntekijänä, niin sulla on mahdollisuus työskennellä se asia asianmukaisesti ja lapsena, nuorena, niin mahdollisuus siihen elinympäristöön, niihin suhteisiin, myös tarvittaisiin niihin peruspalveluihin ja edellytykset sitä kautta, ainakin paremmat edellytykset siihen, että tapahtuu tulevaisuudessa nopeammin perheiden yhdistämisiä ja kotiutumisia. Tai jos se jatkuu sijaishuoltona, niin määrätyt tukea antavat suhteet ja sidokset pysyvät. Lupasin parilla kommentilla viitata meillä meneillä oleviin pilotteihin. Me paraikaa tehdään 6 arviointipilottia, joista 3 ensimmäistä on 3 kaupungille tai kunnalle toteutettava lastensuojelukatsastus. Eli siinä on kysymys niin kuin julkisen palvelutuotannon, siis sosiaalityön, perhetyön, kasvatus- ja perheneuvolatoiminnan ja heidän yhdyspintojensa katsastamista. Meillä on eilen 3. sovittu käynnistettävän. Ensimmäinen on raportoitu ja toinen on juuri näillä tunneilla niin kuin meneillään. Me ollaan yhdistetty asioita. Siellä on vahva osallisuus koko sen katsastettavan organisaatiohenkilökunnan. Siellä on ne porukat paikalla, jotka tekee sen työn. Kaikki se dokumentaatio perusteellisesti. Nyt on parhaimmillaan ollut tekemästä katsastusta kuntapuolella iso 9000 auditoija, lastensuojelun sijaishuollon johtamisen ja kasvatuksen asiantuntija. Meillä on terveydenhuollon laatuasiantuntijoita, jotka tekevät iso 9000 standardimukaisia arviointeja, SHQS-auditoijia, hyvin erilaiset viitekehykset olevia toimijoita, ja me tehdään se rinnakkain. Nyt tehdään pilotteina, me ollaan aika raskaasti resurssoitu. Tiukimmassa laitosauditoinnissa, joka me tehtiin nyt tässä keväällä, niin meitä oli 8 käymässä sen päivän aikana läpi. Niin siinä oikeasti jokainen niin pääsi osalliseksi tavalla tai toisella sitä arviointikeskustelua, jonka pohjalta me annettiin arviointiraportti, jonka pohjalta he tekivät kehittämissuunnitelman, ja siihen oli kytketty kokemusasiantuntijat näihin arviointiin mukaan. Eilen kokemusasiantuntijat oli veturoinnista, niin siitä projektista, niin mukana haastattelemassa perhetyöntekijöitä, sosiaalityöntekijöitä ja kasvatus- ja perheneuvolan työntekijöitä. Ja he osallistuivat myös sen lausunnon antamiseen ja sitten sen kehittämissuunnitelman, sen arviointi ja niiden muutostoimenpiteiden niin kuin seurantaa. Jolloin valvonta, paikallisen vastuuviranomaisen, tämmöisen laatukriteerit, jotka liittyvät lastensuojeluun, on sen kautta, ja sitten erilaiset laaduarviointiin liittyvät prosessit. Me tehdään nyt toukokuun loppuun mennessä näitä kaiken kaikkiaan tosiaan 6 laitoksiin ja 3 kuntaa. Ja sitten me pistetään sitä jakoon. Mutta ensimmäiset palautteet jo toteutuneista arvioinnista on erittäin positiivisia. Siis se pöhinä, joka niin kuin tämän tyyppinen välintulo yhdistämällä nämä asiat, mikä se saa aikaiseksi. Meissä jokaisessa, siis se ajatus siitä, mä oon joskus käyttänyt vertauskuvaa Arlasta, niin meissä jokaisessa asuu pieni lehmä. Me ollaan nähty se mainos, se tuli joskus 10-15 vuotta sitten. Niin meissä jokaisessa asuu se valvoja, meissä asuu se kehittäjä, meissä asuu se innovaattori. Ja nyt on kysymys siitä loikasta, jolloin me muutetaan se kulttuuri, että me löydetään se. Mä oon hiukan eri mieltä tuosta, kun sä viittasit siihen, että kuka ottaa vastuun valvonnasta, niin vastuun otat sinä laitosjohtajana. Vastuun otat sinä sosiaalityöntekijänä ihan mistä tahansa. Ja nyt, että me niin kuvaveistaja Väinö Aalto sieltä kysyttiin, että no mistä sä näet tuosta kivenlohkareista, että sieltä löytyy niin jumalainen niin kuin muoto ja niin kaunis kuva, mikä hän kuvaveistaja graniitista ja aikaiseksi. Niin se sanoi, että se on siellä. Että
että hän vaan niin kuin kaivaa sen niin kuin esille. Se laadun kehittäjä ja se valvoja ja tarkastaja on sinussa, kun sä oot tämän vastuullisen tehtävän ottanut vastaan. Nyt meidän yhteiskunta on koulutuksen puolelta, meidän järjestelmän rakenteiden puolelta, resurssipuolelta velkaa sinulle, että me pistetään ojennukseen tämä asia ja viitekehykset, joita Pia ja kumppanit ja te olette niin kuin tekemässä ja vauhdittamassa tätä asiaa. Ja nyt meidän on niin kuin palvelutuottajat otettava vastuu siitä, että ne pistää niin kuin omat juttus kuosiin. Mä en missään nimessä näe sitä, että on pörssiyhtiöitä maailma, mutta ei ne ole ulospotkittavia tästä jutusta, vaan päinvastoin ne tuo niin kuin oman panoksensa. Mutta meillä ei ole varaa hukata pieniä, jossa tehdään erittäin hyvää työtä, tai järjestöjä, jotka ovat tekemässä tätä työtä. Kiitos. Suurkiitos, Pekka, valvonnan arvioinnin kehittämisen kokonaisuuden pohdinnasta ja kuljettamisesta monilla tasoilla ja meitä kaikkia vastuuttaen. Nyt meillä on reilu 5 minuuttia aikaa. Mä sanoisin, että kääntykää vieruskaverin puoleen ja poriskaa 2 minuuttia, että mitä tästä kaikesta nyt kommenttikimarasta on päällimmäisenä. No niin, hyvät ystävät, niin sääli, kun tätä porinaa onkin keskeyttää, mutta kun tuo kello kiitää, niin minä nyt kysyisin 2 5 sanan kommenttia, että mistä siellä poristiin, ja otetaan tältä puolelta ensimmäinen. Kuka haluaisi kertoa, mikä asia puhututti siellä? No niin, ja Vuorisen Päivi. Neljän sanan kommentti. Paljon on vielä tehtävää. No niin. Paljon on vielä tehtävää. Otetaan täältä laidasta. Mä voin tuoda tämän oman mikin tässä vaiheessa. Kiitos jo kaikille puheenvuoron pitäjille. Mielenkiintoisia. Tekisi mieli kommentoida enemmänkin, mutta Mä haluaisin kokemusasiantuntijoilta kysyä,
kysyä teiltä semmoista, että sanoitte siitä lainausmerkeissä kostotoimenpiteistä. Eli kenelle kerron, kun oikeukseni lastensuojelussa loukataan tai sijaishuollossa loukataan. Muistatte varmaan siitä unelmakirjasta, että järjestys meni suurin piirtein niin, että ystävät, kaverit oli ensin, sen jälkeen läheiset. Sitten tulee laitoksen työntekijät, sosiaalityöntekijät. Miten me, niin kuin, mikä teidän mielestä, jos keksitte tai ihan niin kuin vapaasti voisitte miettiä sitä, että mikä se tapa on, että mihin te soittaisitte, kirjoittaisitte, laittaisitte? Kääntyykö tämä siihen niin kuin sosiaalityöntekijään taas niin kuin katseet, että onko se vai niin kuin kenelle kerron, jos oikeukseni sijaishuollossa loukataan? Kiitos tästä kysymyksestä ja haluatteko jotakin kommentoida kokemusasiantuntijana? Jos ei ole vastausta, niin miettikää Satakorissa. Niin, juu, eilen siis oltiin tämänkin asian äärellä ja jos oikeuteni loukataan ja jollekin haluan kertoa, niin kyllä se joku tuttu tarvitsisi niin olla, että kyllä se sosiaalityöntekijä niin semmoiseen sitten niin kaatuu. Mutta kyllä meidänkin nuoret niin toivoo niitä valvontakäyntejä, olisi joku, joka kuulisi, ja se, että se menisi niin, niin sanotusti nimettömänä, ettei niitä rangaistuksia sieltä sitten rupea satelemaan. Sitten puhuin teille siitä kokemusnuorista. Niin, joo, puhuttiin tästä mentoroinnista, vertaistukiosta, siis että olisi nuorella mahdollisuus tavata semmoista oman, tai siis niin kuin toista vertaista, niin hänen kanssaan niin kuin puhuu, että se esimerkiksi joku vanha niin kuin semmoinen kokemusasiantuntija tai joku, joka on niin kuin kokenut sen, niin, pystyisi kertoa sitä, jakaa sitä tietoa, että hei, tiesitkö sä, että sulla on oikeus tähän tai tai että näin ei kuulu toimii, tai tämä on ihan niinku fine juttu, ja niinku tätä nuoret toivo. No, että useampiakin eri tahoja sitten siinä mielessä. Hyvä. Näettekö te eroa laitos- ja perhehoidon puolella? Okei, kysyttiin vielä nuorilta, että näkeekö he eroa laitos- ja perhehoidon puolella. Onko jotain pikaista ajatusta nyt tähän? Sitten siirrytään eteenpäin. No, perhehoidon. Niin perhehoidossa on ehkä se, että kun siellä ei periaatteessa ole ketään muuta kuin se sossu, ketä käy kerran vuodessa. Ja niin, kun kaikki ei saa sitä kahden keskistäkään aikaa, milloin voisi edes kertoa, niin siinä on vähän, että ei ole kauheasti ketään, kenellä kertoo. Hyvä. Toisenlainen tilanne sillä tavalla, mutta että nyt meidän on hyvä jatkossa sitten pohtia näitä ratkaisuja näihin, että kenen kaikkien kanssa näitä keskusteluja sitten asiakkaatkin oikeasti vois käydä ja niin, että nämä asiat menisivät eteenpäin. Hyvä. Kiitos paljon ja tietysti meidän toive on, että onko teillä mahdollisuus olla koko tämä loppuiltapäivän mukana vai joo. Eli toinen kokemus nuoristakin on sitten vielä iltapäivän puolella ja että voi ehkä sitten voidaan jatkaa keskustelua. Hyvä. Niin kiva, kun olisi jatkaa nyt tätä keskustelua, joka jotenkin ihan pääsisi tästä kovastikin vauhtiin, mutta kello on nyt 12 ja me ruvetaan sulkemaan tämä aamupäivän osuus. Kiitokset tästä kaikesta puhutusta ja valmistelusta ja kommentoidusta ja niin edespäin. Ja mä ihan jos pienen hetken maltatte videostriimausta, jatketaan sitten ihan iltapäivän päätösosuudessa kello 14.45 eteenpäin työpajojen yhteenvetodialogin osalta, mutta että sillä tavalla videostriimaus vaikenee nyt tässä vaiheessa, palataan sitten. Ja mä ihan pikaisesti ohjeistasin vielä nyt tuohon lounaalle siirtymiseen ja sitten työpajoihin. Eli tosiaan teiltä on ilmoittautumisen yhteydessä
kysytty, että ketkä kaikki olisivat kiinnostuneita ilmoittautumaan jo tässä kohtaa Pripolissa Amika-ravintolan lounaalle, eli sinne on nyt sitten nuppilukua ilmoiteltu, mutta toki sinne varmasti voi ilmoittautua mattomatkin vielä niin kuin lähteä, ja aulasta niin kuin tuolta puolelta olevista ovista ja vasemmalle punaisten lippujen suuntaan, niin olisiko 100 metriä vai miten tämä nyt olikaan, kun sieltä löytyy Pripoli. Mä uskoisin, että nämä satulanaiset ja ehkä te paikallisena tunnette paremmin kuin minä nämä tienoot, niin sieltä löytyy tämä lounaspaikka. Ja iltapäivän kello 13 aloitus, niin ollaan suoraan, mennään tuonne työpajoihin, ja sinne on tosiaan nyt etukäteisilmoittautumiset ollut, ja se lista on tuolla jossain kiertänyt ja muuta, mutta toivottavasti kaikki olette miettineet, että mihin työpajaan nyt erityisesti tunnette mielenkiintoa, ja ne työpajatilat ovat Pripolista palattaessa, eli täältäkin katsoin vasemmalle ja Pripolista tänne päin hiukan tultaessa D-rakennuksessa, ja siellä on sitten laputettuna, siellä on aulan kahden puolen 4 eri huonetta työpajoja varten. Ja ensimmäisen työpajan otsikkona on tosiaan asiakastoimijana, osallisena, elämäntilanteessa asiantuntijana sijaishuollossa, ja kollegani Heli Toroska meiltä Pikassoksesta tuolla uiskuttelee, toimii puheenjohtajana siinä, ja sihteerinä Petra Ahonen Satula hankkeesta, ja tila ykkönen siellä D:ssä. Kakkostyöpajana on eri toimijoiden roolit ja vastuut sijaishuollon toteutusprosessin eri vaiheissa, ja Aaltosen Teija toimii puheenjohtajana, ja sitten Jonna Koivuniemi-Satula hankkeesta on sihteerinä siellä, ja siellä on tila kakkonen. Kolmosryhmän etukäteen mietittynä tulokulmana on sijaishuollon asiakassuunnitelmat sekä asiakaskirjaukset, ja kollegani suunnittelija Anni Kuhalainen meiltä Pihakassoksesta on puheenjohtajana, hän osa-aikaisesti on myös Kansakoulu 2 hankkeessa töissä, ja siitäkin roolista sitten puheenjohtajoi, ja sihteerinä sitten Heli Mäkelä-Satula hankkeesta siinä ryhmässä, ja tila 3. Ja sitten neljäntenä pohditaan sijaishuollon ohjauksia ja valvonnan koordinaatiota ja johtamista, ja Marketta Raivio kehittämisyksiköstä toimii puheenjohtajana, ja siellä sitten Henna Kyhä-Satulan projektipäällikkö sihteerin, ja tila 4 laputettuna siellä D-rakennuksessa. Näillä ohjeistuksilla kello 13 alkaa työpajat, ja sitten niihin on tunti ja vartti aikaa, jonka jälkeen on kahvitarjoilu tuossa ruokalassa, missä oli aamukahvitkin, ja kello 14.45 kokoonnutaan sitten kaikki tänne. Hyvää lounastaukoa ja työpajatyöskentelyä kaikille.